Ja tervetuloa jälleen mukaan keskustelemaan erilaisista ihmisen elämään liittyvistä ongelmista sekä keinoista selviytyä niistä. Tällä kertaa me puhumme elämisestä parantumattoman sairauden kanssa. Meillä on vieraanamme kaksi miestä, jotka molemmat sairastavat etenevää lihassairautta. Lisäksi paikalla on yleisö, jossa on lihassairauksien kanssa eläviä ihmisiä, alan asiantuntijoita ja muita aiheesta kiinnostuneita. Tervetuloa seuraamme. Kukapa meistä ei pelkäisi sitä, että eräänä päivänä lääkäri ilmoittaa meille, että sairastamme etenevää tautia, joka pahenee ajan kanssa ja johon ei ole olemassa parannuskeinoa. Tai että saamme tietää, että oma lapsemme tai joku muu meille hyvin läheinen ihminen on sairastunut sellaiseen tautiin. Eteneviä parantumattomia sairauksia on lukuisia, ja tuhannet ihmiset joukossamme joutuvat tekemään tuttavuutta ja elämään niiden kanssa. Tänään me keskustelemme sellaisista parantumattomista sairauksista, joissa lihakset surkastuvat. Näitä tauteja on monia. Jotkut alkavat jo lapsuudessa ja ovat perinnöllisiä. Toiset alkavat vasta aikuisiällä, eikä kukaan tiedä, mistä ne perimmältään johtuvat. Lihakset vain surkastuvat ja tautia sairastavan ihmisen kyky suoriutua normaaleista päivittäisistä toiminnoista huononee. Se, millä tavalla asianomainen invalidisoituu, riippuu siitä, mitkä lihakset hänen sairautensa heikentää. Ennen pitkää etenevän lihassairauden kanssa elävä potilas joutuu pyörätuoliin, ja jos tauti on nopeasti etenevä, hän joutuu tekemään tuttavuutta myös ennenaikaisen kuoleman kanssa. Ensimmäinen vieraamme on teknisen tuen asiakasneuvoja Miro, joka on sairastanut synnynnäistä lihastautia, niin sanottua lihastystrofiaa, lapsesta lähtien. Tervetuloa, Miro. No niin, miten se tarkoittaa, kun sä oot teknisessä tuessa, niin mitä sä teet? No, mä neuvon asiakkaita internetin kanssa, minkälaisia teknisiä ongelmia niillä on tietokoneiden kanssa. Ja sitten mä toimin siinä ohjalla myös perehdyttäjänä meidän uusille työntekijöille. Ja se ei ole mitään etätyötä, kun sä menet sitten joka päivä sun kulkuneuvolla sinne. Joo, mä oon sitäkin harrastanut etätyötä, ja mun mielestä se ei niin kuin sovi. Se on vain, niin kuin, että jos ihmisen oma halu on siihen, niin mun mielestä vamma ei ole mikään este siihen, että ei kävisi työpaikalla. Niin, sä tykkäät mennä, ja kauan sun kestää työmatka? No, tällä hetkellä 10 minuuttia, riippuu mistä mä lähden. Ai, niin sä pääsit koko matkan tuolla menemään sitten. Joo. Et jos mä lähden just kotoa, niin sit se kestää pidempään, mutta niin. Mä liikun aika paljon. No, sä saat itse kertoa, mikä sun sairaus on. No, mulla on lihastystrofia nimeltä limb girdle. Ja se on tuossa muuttunut tuossa vuosien varrella, että sillä on ollut muitakin nimiä. Tämä on nyt semmoinen tilanne, jota nyt on tullut geeniteknologiat Suomen käyttöön vasta viime vuoden syksynä. Mä sain tietää tästä. Niinku tarkan diagnoosin. Joo. Eli käytännössä näitäkin voi olla niin paljon erityyppisiä, että semmoista tarkkaa, ihan spesifistä diagnoosia ei voida välttämättä sanoa. Mutta sulla on sellainen tauti, että se vaikuttaa tiettyihin lihaksiin paljon enemmän kuin toisiin. Ja niihin lihaksiin, mihin se vaikuttaa sulla, niin se on täältä olkapään. Ja tää on sulle vaikeeta, tää liikuttaminen. Joo. Ja sitten jalat. Joo, eli siis käytännössä mun suurimmat lihakset, eli niin sanottu distaalinen, eli mun ääreislihakset raajoissa toimii kohtalaisen hyvin, mutta sitten taas juuri tuot, mistä raajat alkaa, niin siellä on niin kuin heikommat lihakset. Ja sen takia sä et pysty liikkumaan itse. Sä olit kuinka pieni sä olit, kun sulle tuli tämmönen diagnoosi ja tää asia selvisi sitten? Jos mä tarkkaan muistan, niin mä sanoisin jotakuinkin siinä 4 ja 7 ikävuoden välillä mä sen itse muistan. Mutta mä muistan siitä itse vasta ehkä jotain. Siinä kun mä menin kouluun, niin mä tiesin sen jollain tasolla, mutta mä aika pitkälle niin kuin en tajunnut sitä, ehkä kielsin sitä enemmänkin, että mä en muista tarkkaan sitä. Mutta sun lääkärit oli sanonut, että sulla on tämmöinen, ja mitkä ne oli ne alkuoireet, mistä sen näki, että sulla on tämmöinen tauti? No, mä kävelin kömpelösti ja juoksin hitaammin kuin muut, ja sitten mulla oli nouseminen vaikeeta. Ajatteltiinko aluksi, että sä oot vaan jotenkin vähän kömpelömpi kuin muut? Aluksi varmasti joo. Että vanhemmat ajatteli, että mikä mulla on, kun mä oon niin kömpelö ja kaadun usein. Joo.
Mitä tiedät se, minkälainen järkytys se oli sitten perheelle, kun ne sai tietää, minkälainen, mikä se on se sairaus, mitä se sairasti? No kyllä siinä on, kyllä siitä voi esittää spekulaatioita, mutta enemmänkin mä sisäistän sen. En varmasti, vanhemmat ei ole kertonut niin tarkkaan niin mulle sitä, että minkälaista se on ollut kuitenkaan, että mä en saa sitä tarkkaa kuvaa itselle. Niin, mutta sun äiti on paikalla, kysytäkseni. Voidaan kysyä. No kysytään. Niin, Miron äidiltä kysytään. Minkälaista se oli, kun tuli tieto sit siitä, että poika sairastaa tämmöistä sairautta ja mitä sanottiin? No ensinhän se oli shokki, koska meille kerrottiin, että Miron elinikä on korkeintaan 25. Niin silloin sen työns pois kokonaan koko asian. Et sitä ei niinku hyväksynyt, mutta sitten tuli Mirolta oikeastaan tuli se, että Miro niinku ei lannistunut. Ja Miro oli se, joka antoi meille voimaa. Että tota, me hyväksyttiin sen ja okei, kasvetaan päivä päivältä sen kanssa. Niin ja. Se on perinnyt jostain sisukkuutta. Mistä se on oikein sitä perin? En kerro. Se voi tulla sekä että. Just, joo. No niin, ja terveesti sitten pakko oli ruveta sopeutumaan. Joo, mutta kyllä siinä omat taistelut käytiin. Niin. Sä joudut, kun sä olit koulussa, niin millä tavalla sä joudut kärsii tästä vaivasta? No aluksi varmasti ensimmäisellä luokilla niin kaverit ja vieraat, enemmänkin vieraat, kaverit ei niin paljon, mutta sitten vieraat, niin lapset kiusas mua. Sua kiusat? Joo. Millä tavalla? No oli semmosia tiettyjä, ei niin yksittäisiä haukkumasanoja, mutta jotain semmosia kiertoteitä ja vähän silleen näin nälvittiin. Mä annan sit takaisin, että niinku, et mä olin aika aggressiivinenkin pienempänä, mutta... Niin silloin, kun se vielä pystyy täntää. Niin. Miten joudut sen jäämään pois urheilusta ja kaikista tämmöisistä riennoista? Joo, mä vaihdan kouluun, kun mä olin toisen ja kolmannen luokan välillä, niin siinä sen jälkeen ensimmäisen ja toisen luokalla mä kävin kyllä liikuntatunneilla. Ja jostakin syystä, en mä tiedä, mä oon miettinyt sitä jälkikäteen, että joo, palottopallossa mä olin jotenkin hyväkin, mutta sanotaan, että joo, ehkä ne armahti mua. Mutta sen jälkeen kolmannen, että sit mä olin vapautettu liikunnasta. Mä kävin sen välillä sillä tunnella, mä kävin sit uimassa mun jumpparin kanssa. Mm-hmm. Ja milloin sä sait, onko se jouduit vai pääsit pyörätuoliin? Miten tää kysymys pitäisi kysyä? No ihan hyvin, että sanoit noin. Meinaan, se on niinku mulle se, mä otin sen pyörätuolin ensin ihan käsikäyttöisen pyörätuolin. Ja sitten minne tän sähköpyörätuoli, joka mulla on 4 vuotta. Niin otin ihan käyttöön pikkuhiljaa. Se menee oma aikansa, kun sen ottaa käyttöön, mutta sitten sen jälkeen niin tämä on mulle antanut mielettömiä mahdollisuuksia tämä sähköpyörätuoli. Et sanotaan, että ennen mulla ei ollut, mä olin hyvin rajattu, että mitä mä voin tehdä ja mitä mä en voi tehdä. Nyt mä voin liikkua, että mä voin lähteä 30-kilsan lenkille, että siitä vaan. Se oli niinku siunaus kuitenkin sulle sitten. Joo. Miten sä ajattelit, kun sä olit teini-ikäinen, niin oliko sun sellainen tunne, että mä jään jotakin nyt paitsi semmosesta, mitä muut nuoret tuolla juoksee pitkin katuja tyttöjen perässä ja muuta, niin pelkäsit sä, että sä jäät paitsi? Joo, kyllä mulla tietenkin oli siinä murrosiassa oli semmoinen pelko. Mutta sitten sekin luulo osoittautui vääräksi, että kyllä mä ajattelin, niin kuin, että saaks mä ikinä tyttöystävää tai muuta. Mutta sitten mä niin kuin kasvasin pikkuhiljaa varmaan niin kuin vaikka mä olisin pyörätuoli, mä olisin kasvanut tämmöisiä, että varmaan muutkin käy näitä samoja juttuja läpi. Onko sillä ollut merkitystä, että sä oot tavannut muita, ketkä on ollut pyörätuolissa? Joo, että sen jälkeen kun mä valmistuin lukiosta, niin sen jälkeen sitä ennen mulla oli hyvin paljon ollut niin sanottuja terveitä kavereita. Niin. Ja sitten sen jälkeen mä kohtasin hyvin paljon erilaisia vammaisia ihmisiä. Että mä siirryin kauppapistoon, jossa oli joka oli niin kuin erityisesti suunniteltu liikuntavammaiselle, niin siellä mä tapasin hyvin paljon ja tajusin itsekin sen, että minkälaista se on itse asiassa elää vamman kanssa ja mitä merkitystä on sillä, että ihmisellä on jonkin tyyppinen liikuntavamma tai puhevamma tai mikä vaan. No, sulla on ollut sellainen, että sä et ole kokenut, että sä oot menettänyt jotakin tärkeää tästä elämästä. En itse asiassa. Mä kyllä kuvittaisin, että mä oon saanut. Niin. Se on niin kuin henkisesti jotenkin kasvattanut sua tää. Kyllä varmasti, niin kuin, että joskus tuntee itsensä sillä lailla ulkopuoliseksi. Että ei ole täysin, kukaan ei voi käsittää täysin sitä, mitä mä ajattelen pääni sisällä ja mitä mä oon kokenut. Sä oot
internettiä harrastat ja näin, niin onko sulla ollut paljon kontakteja internetin kautta myös näissä vammaisasioissa? Joo, kyllä mä sitten kun mä harrastan sähköpyörätuolisalibändiä, niin... Nyt sä saat sanoa tuon uudestaan, toi meni niin äkkiä. Sähköpyörätuolisalibändiä. Joo. Ja sitä kautta mä oon kyllä saanut etsinyt yhteyksiä netin kautta. Ja eli, kerännyt joukkueen? No, sitä kautta me ollaan saatu yhteyksiä ulkomaille ja käyty sitten ulkomailla pelaamassa. Ja sitten niin eri mantereita, että se on vaivatonta, mutta mä oon nyt käyttänyt niin erilaisia verkkoja kuitenkin, jos se on 85-vuodesta, 86-vuodesta saakka. Minkälaista peli on se salibändi? Onko se sun intohimo tällä hetkellä? No, se on jonkin verran jo laantunut siitä, että mä oon jo sitä 4,5 vuotta tahkonut. Että enemmän mä haluan nykyään siinä kehittyä. En enää sillä lailla, että mä haluan pelata sitä joka päivä niin kuin alussa. Et nyt mä etsin niin kuin siitä jotain semmoista tiettyä mielekkyyttä. Sä et ole elämässäsi jäänyt vaille tyttöystäviä, etkä seksiä, etkä tämmöisiä elämän iloja? No en ole jäänyt. Niin mitä yksityiskohdat ei tietenkään minulle kuulu, mutta et ei se ole sua niin kuin estänyt ollenkaan, vaikka sä jossain vaiheessa pelkäsit. Niin. Sitten se osoittautui vääräksi kuitenkin se pelko. No mites lisääntyminen? Voisit sä kuvitella, että sä saisit lapsi? Joo, no siis kyllä mä oon sitä kuvitellut ja itse asiassa ollaan yritettykin sitä, mutta meillä ei vaan onnistunut. Mutta on tutkittu siitä, että se ei ole mulle mahdollista, mutta se ei käytännössä johdu taas siitä mun lihassairaudesta. Sitten kun tulee joku tämmöinen toinen niin kuin hankaluus, niin sitten saattaa tulla lisääkin näitä. Niin. Tämä on perinnöllinen sairaus, mutta ei se ole sillä tavalla perinnöllinen, että sun lapsilla välttämättä on tämä. Ei, että se on... Se on itse asiassa, miten se menee geenistössä, niin se menee sillä lailla, että kun se ei ole edes X-kromosomissa, vaan että sen pitäisi olla, mun puolisolla pitäisi olla juuri siinä samassa geenissä ja samassa osassa. Niin se olisi ihan mahdoton. Niin kuin... Käytännössä niin kuin on paljon todennäköisempää, että saa paljon monia muita sairauksia. Niin. Ja sitten sä sanot tolleen, että tämä tauti ja sairaana, ja pyörätuolissa oleminen, että se on sua kasvattanut henkisesti tai että se on antanut sulle, niin kuin sä sanot, niin miten jos sun pitäisi tiivistää, mitä sä oot saanut? Ja mä olikin ajattelin helposti, että sitä niin kuin vaan menettää kaikkea ja sit ei se ehkä olekaan ihan. No sanotaan, että se on niin kuin uusia asioita, ihmiset varmaan pelkää aika pitkälle, että minkälaista on käyttää sähköpyörätuoli joka päivä elämässä. Kyllä mäkin niitä pelkäsin alussa. Ja siis sanotaan, että kyllä mä vannoin, mä olin 18, mä en ikinä tule käyttää pyörätuolia. Mutta vääräksi osoittautui ja itse asiassa nykyään mä en edes jättäisi koko pyörätuolia pois. Sä sanotaan, että jos sä haluat ruveta kasvissyöjäksi, niin sä rupeet ja aluksi se tuntuu hankalaa, mutta sä oot tehnyt sitä muutaman vuoden, niin se sujuu ihan. Joku kokeilee lyhyttä tukkaa, tai sillä pitkä tukka. Mikä sun tulevaisuus on? Elät sä pitkään vai onko sulla rajoitettu tämä viimeisen diagnoosin mukaan, minkälainen elinikä sulla on odotettavissa? No tämän mukaan niin käytännössä tämä nyt ei sinänsä vaikuta mun elinikään, mutta sitten tavallaan yleiskunto, kun istuu kaiket pöydät pyörätuolissa, niin sitten miten pitää itsestään huolta ja sen mukaan, mutta kai nyt jonkin verran vielä jo elää. Koska sulla oli alun perin sellainen diagnoosi, sulle epäilti, niin kuin sun äiti sanoi, että epäilti sellaista tautia, kun jatkuisi tai veisi sut hautaan ennenaikaisesti ja nyt se diagnoosi on muuttunut ja nyt sulla on, no en tiedä onko normaali elinikä, mutta ihan hyvä. Se jää nähtäväksi, kuka sitä tietää, että kuka tahansa mistä lähtee, milloin tahansa, että sitä ei voi tietää, mutta kyllä sen on huomannut, niin kuin, että silloin mä kuulin kanssa siitä, kun mä tiesin sen niin murrosikäisenä, että mä en elä kuin parikymppiseksi vähän päälle. Niin. Ei sitä käsittänyt, en mä uskonut sitä. Ei sitä tarvitse uskoa. Otetaan ja kysytään, minkälaisia ajatuksia on herännyt tässä jo meidän yleisössä. Onko meillä kommenttia siellä? Olen Lihastautiliitosta projektisihteeri Eila Ahokas ja tunnen Miron hyvin ja mukava kuulla tätä sun kertomusta, mutta että mä haluaisin oman työni
kautta tai sen tuoman kokemuksen kautta kysyä sulta sitä, että nyt kun sä olet pelannut salibändiä ja sulla on kavereita tullut sitä kautta, mutta miten sä koet, että kuinka yksinäistä sun elämä voisi olla ilman tätä harrastusta? Eli onko lihastautia sairastavia nuoria kovin paljon sun elinpiirissä? No sanotaan nyt jo, että miten mä tutustuin nuorempana ihan lihastautiyhdistyksen kautta, niin itse asiassa sitä kautta mulla on tullut jolla on sama vamma, niin on tullut ystäviä. Ja itse asiassa yhden sellaisen kaverin kanssa me aloitettiinkin tämä harrastus. Eli käytännössä mun tietysti, että sitten siinä on paljon luonteella tekemistä, että en mä seuraa yksilölajeja urheilussa, että kyllä mä aina joukkueihminen. Onko se ollut niin, kysytään Keilalta, onko se ollut niin, että kun sä oot ollut monta vuotta täällä alalla töissä, että aikaisemmin ihmiset, jotka sairasti lihassairauksia, oli ehkä enemmän yksin ja perheetkin enemmän yksin tämän vamman kanssa. Tänä päivänä varmaan järjestetään, teidänkin liittonne järjestää varmaan erilaista sopeutumisvalmennusta ja muuta, missä ihmiset tutustuu toinen toisiinsa. Ja voisin ihan kysyä, kuinka suuri merkitys sun omasta mielestä sillä on, että ihmiset saa tutustua ja tavata toisiaan. Se on erittäin tärkeää, että tämmöinen mahdollisuus löytyy toisten tapaamiseen. Ongelma nimenomaan on se, että Suomessa on niin vähän lihassairaita, arviolta noin 4000, ja kaikki asuvat eri puolilla maata. Eli voi olla, että jonkun kunnan alueella ei ole kuin yksi lihastautia sairastava henkilö tai perhe, jossa on jäsen, jolla on lihastauti. Sen takia meidän liiton tärkeä tehtävä on saattaa lihastautia sairastavat ihmiset kosketuksiin toistensa kautta ja juuri sopeutumisvalmennuskurssit ja eri palvelut, mitä me tuotetaan, niin mahdollistaa tämä. Ja kuinka monissa muissa sairauksissa se on sama tilanne, että ja joidenkin sairauksien kohdalla se ei ole vieläkään järjestyksissä, että ihmiset tapaa ja omaiset tapaa toisiaan. Mutta aika rientää. Kiitän sua, Miro. Kiitos. Sä oot valottanut sitä, minkälaista on elää sairauden kanssa ja et ainakaan luopunut optimismista missään vaiheessa. Itse asiassa tartuttanut sen vielä sun vanhempiiskin tuossa matkan varrella. Mutta me otamme seuraavan vieraan. Toinen vieraamme on itse ALS-tautia sairastava Matti, joka on tehnyt maassamme pitkään arvokasta vapaaehtoistyötä tukemalla tautiin sairastuneita sekä opettamalla terveydenhuollon ammattilaisia. Tervetuloa, Matti. Tekin tuntee toisenne näistä kuvioista aikaisemminkin. Mä ollaan jonkun kerran tavattu. Sä saat, Matti, nyt sitten itse kertoa, mikä on ALS. Kaikki ei varmasti tiedä, mikä on ALS-sairaus. Ja jos me ei sano, mitä ne kirjaimet tarkoittaa, niin kukaan ei ehkä ymmärrä sittenkään. Ei, jos se sanotaan. Eli nyt se on anusoominen lateraali ylösoosi. Vain asiantuntijat tietää, mitä se tarkoittaa. Mutta kansankielellä se on semmoinen selkäytimessä sijaitsevien liikehermosatujen rappeutumisesta johtuva lihassurkastumatauti, joka saattaa edetä hyvinkin nopeasti ja johtaa tosiaankin kuolemaan. Joissakin tapauksissa aika pian. Ja aika pian tarkoittaa? No keskimääräinen ennuste on 2-4 vuotta. Mutta minä olen tavannut yhden ihmisen, joka meni 1,5 vuotta. Sen jälkeen, kun hän sai diagnoosin? Niin. Tai hän kävi juhannuksen alla eka kerran taudin takia lääkärissä. Ja joulun alla haudattiin. Ja meni, ei tullut mikään muu, vaan meni just niin kuin alksin meni. Mutta sitten taas se, että kannattaa muistaa, että tautia tänne yksilöllisesti. Eli sitten tunnen taas semmoisen miehen, joka on sairastunut yli 25 vuotta. Se on jo maailman ennätys vissiin. Joo, ja se
No ei ehkä. Ehkä tämä... Hawking on ehkä kuitenkin maailmanennätyksen haltija. Niin, se fyysikko, joka niin. Usein on esiintynyt televisiossa. Eli hänellä on ja hän on sarastunut tosi kauan. Mutta se, että siinä on minulle kyllä tavoitettu ihan riittävästi. Tämä tauti alkaa sillä tavalla, että nämä motoriset neuronit surkastuu tai niihin tulee joku vika ja sillä tavalla tulee lihaksien alueelle jotakin toimintahäiriötä. Millä alueelle sulle tuli? Sulla on puheen alueella sulla on tullut. Millä alueella se alkoi? Ensinnäkin täytyy mainita se, että tähän tautiin ei tule parantavaa lääkettä. Mutta asian hyväksi työskennellään kyllä koko ajan. Ja meitä on Suomessa noin 350 tällä hetkellä. Minun kohdalla tämä tauti alkoi tästä. Tämä lihas hävisi ensimmäisenä. Ja nyt minulla suurimmat ongelmat on tässä käsien hienomotoriikan ja voiman puutteena. Eli minä en pysty samalla tavalla nostaa käsiä ylös niin kuin mitokain. Ja sitten tosiaan tässä pään kannatus on heikentynyt, eli niskalihakset on heikentynyt, puhe on jäykistynyt ja sen tuottaminen on paljon työlämpää. Että usko, kuinka kovasti minä nytkin osin työskentelen tämän puheen selkeänä pitämiseksi. Syöminen on hidastunut ja vie paljon enempi aikaa kuin ennen. Ei sen takia, että minulla vielä olisi nielemisessä isoja ongelmia, vaan se, että kun suu on niin jäykkä. Niin, se on jäykkä. Mutta se ei ole sun puhelahjoja ollenkaan verottanut. Ehkä tämä on minulle terapiaa se, kun me puhun paljon. Ainakin puheterapeutti on käyttää sitä. Niin, sulla on ollut hyötyä, kun sä oot käynyt puheterapeutti. Joo, kyllä. Tässä on niin vaikea sanoa, mikä olisi tilanne, jos en olisi saanut. Mutta kyllä minä koen, että se on hyödyllistä. Sitten, mikä siinä on muuta? Kävely on nyt jalkojen lihasvoimat heikentymässä. En minä huomannut siitä, että minun kävelymatkat on nyt lyhentynyt ihan radikaalisti. Niin, mutta keppiä sä et ole vielä käyttänyt. No en ole vielä, mutta ei kovin kaukana ehkä. Kepin käyttämisestä minulla ei varmaankaan hirveästi ole hyötyä. Niin. Mun käsissä ei ole voimaa. Aivan. Sitten elämisen kannalta tärkein asia, eli tämä hengityslihasten kunto on heikentynyt. Mutta tällä hetkellä se kuitenkin vielä on 55% normaalista. Että se on aika hitaasti sekin. Sä muistat sen varmasti hyvin, kun sä sait tietää, mitä sairautta sä sairastat. Sua tutkittiin aikansa ja sitten jonakin päivänä sulle sitten ilmoitettiin. Ja minkälainen hetki se oli, kun se tieto tuli sulle? Mä ihan muistan päivän. Se oli kesäkuun 6. päivä vuonna 1989. Aika tarkkaan. Kuka sitä nyt ei kuolemantuomiota saa muistaa. Aivan. Ja tutkimukset kesti noin vuoden päivät, mutta itse olin varmaankin osasyyllinen siihen sen tutkimusten pituuteen, kun minua pelotti mennä toisen kerran siihen neulatestiin, millä se sitten varmistetaan, niin minä vähän vejätin sitä ajantilausta, koska se ensimmäinen testi oli kivurias, mikä ihme kyllä se toinen ei sitten ollut. Eli pärkäsin ihan suoraan. Sitten oli melkein 6 päivää sisällä. Ootin pelkästään semmoisen lääkärin töihin tulo, jonka tehtävä oli kertoa minulle se tauti. Ja olin jo vähän etukäteen niin kuin ajatellutkin, että ei ne voi muuhun johtopäätökseen tulla, vaikka itse toivon koko ajan. Tiesit jo, että semmoinen tauti on olemassa kuin ALS. Joo. Niin sitten
se lääkäri tuli töihin ja sitten se kertoi, se oli semmoinen paljon varmaan nähnyt mieslääkäri. Mutta kuitenkin hänelläkin oli kyynelet silmässä. Siinä vaiheessa sen minä koin jo silloin semmoisena myötä tuonne osoituksen. No sitten sain diagnoosin ja läksin. Et kyllä se aikamoinen paukku siinä vaiheessa on, kun minä olin 40-vuotias mies silloin. Ja olin just saanut lapset siihen ikään, ettei niitä enää tarvitse jatkuvasti vahtia. Ja muutenkin niin kuin taloudelliset asiat vähän parempaa hallintaan kuin ne ennen oli. Niin sitten tuli ajatus, että nyt rupean satsaamaan itseäni ja omaa elämääni. Ja sitten sanotaankin, että sinulla on 2-4 vuotta elinaikaa. Ja siitäkin on suurimman osa ajasta vielä täysin toista autottavana. Kyllä siinä olisi aikamoisia eväitä katkeruutta, että mut en oikeastaan ruvennut katkeruutta, en tiedä mihin olisin osoittanut. Niin. Ja sitten sanoisin diagnoosin, että meillä oli junalla Imatralla ja se junamatka oli yhtä itkuun, mikä jatkuu vielä kotonakin noin vuoden päivät. Ei nyt ihan itkuna, mutta kuitenkin semmoisena, että tunsin olevani todella yksin. Mutta vaimollesi kuitenkin kerroit. Joo, vaimolle ja lapsille kerroin. Heistäkään ei ollut hirveästi apua, koska minä olin perheen tukipilari ja minun piti vielä siinä vaiheessakin olla semmoinen ja esittää vahva. Mutta nyt jälkikäteen olen miettinyt ja ajatellut kyllä, siitä perheestä oli sittenkin apua, kun se antoi minulle elämisen tarkoituksen. Sähän sitten, kun vuosi oli mennyt, vai missä vaiheessa sä sitten rupesit löytämään muitakin? Sä olit ihan yksin, tai sä olet saanut tämmöisen tuomion, ja sitten sulle sanotaan, että koita pärjätä suunnilleen. Niin sanottiin, että sitten eläkepaperit tulee perässä. Valupostissa. Niin, jos mitä on, niin ne otan yhteyttä työterveys. Etkä sä halunnut jäädä eläkkeelle? No en, eli minä olin sitten siinä onnellisessa asemassa, että minulla oli vielä mahdollisuus käydä töissä. Ja se oli todennäköisesti yksi asia, mikä auttoi minun sen pahimman. Että jos olisin hyväksynyt sen eläkkeelle jäämisen ja jäänyt kotiin ja käsin ja katselemaan, aha, nyt se menee tuossa ja tuossa, niin tuossa olisin tässä tänä päivänä. Tai mistä sen nyt tiedät. Sä tapasit sitten jotakin. Mikä se mutka oli, minkä kautta sä löysit? Niin, joo, sitten onneksi mie jouduin tai pääsin. Sen vuoden yksinäisen vuoden lopulla työstä ja asiakkaista kiinnostuneen fysioterapeutin hoitoon. Ja hän oli kiinnostunut myös minun sielun elämästä. Ja näkin minun henkisen tilanteen. Ja rupesi touhumaan minun sopeutumisvalmennuskurssille. Aikamoinen sana hirviä, mutta ei ole parempaa vielä keksitty. Mutta sieltä sen käytyäni niin tavallaan löysin niinku uuden elämän. Tai ainakin tuli, sain uusi eväitä tähän elämässä. Eli se niinku ratkaisi aika tavalla. Ja sä tapasit muita ALS-potilaita? Joo, siellä oli monen, se on yksi niiden hyöty. Että siellä saa tavata muita samaa sairastavia
plus sitten samantapaisessa tilanteessa olevia, kun heidän kanssa jakaa kokemuksen. Ja toinen anti on se, että sieltä avautuu yhteydet kotipaikkakunnankin tai terveydenhuoltoverkostoon, mikä oli minulle ihan uutta, kun pystymme tästä täysin terveemies sairastumaan, niin ei ole mitään tietoa, mihin päin ottaisi yhteyksi. Niin sieltä sain ne. Ja sitten se, että siellä psykologin kanssa jutellessa käytiin minun aiempi elämä läpi. Ja yksikössä minä huomasinkin, että minä olen elänyt koko ajan. Niin olen vain itse tiedostanut sitä. Niin se antoi sitten minulle itseluottamusta ja voimaa, missä minkä ansiosta on tänä päivänä tässäkin. Ei tämä mikään helppo paikka ole tullut tähänkään. Psykologi auttoi siihen. Ja se, että yksi tärkeä asia oli se, että hän antoi myös minulle miehenäkin. Minulla on vaan purkaa tunteita itkemään, mitä en silloin, kun esitin kovaa juttua. Missään vaiheessa en alentunut tekemään. Jota nyt lainausmerkeissä alentunut. Mutta nyt nykyään sä tuet myös muita ihmisiä ja olet toiminut tukihenkilönä ihmisille, ketkä on sairastunut Alzheimeriin ja ilmeisesti myös omaisille, vai? Joo, se on niin se tärkein tämänhetkinen elämän tehtävä. On toimia lähinnä juuri diagnoosin saaneena semmoisena tukena ja toivon antajana. Et voin sanoa, että kun pääsen heitä tapaamaan. Voi sanoa, että minä olen lähes 10 vuotta sairastunut, ettei se välttämättä aina mene ennusteita muuta. Niin se antaa heille toivoa. Sulla tämä tauti on, säkin koet sillä tavalla, että on opettanut sulle elämää. Ja elämän filosofia itse asiassa susta on tullut vähän sellainen elämän filosofi. Sua on mukava kuunnella, kun sä puhut elämän arvoista ja muista tämmöistä asioista. Miten se on muuttanut sua? Henkisesti. No minä koen olevan henkisesti huomattavasti vahvempi kuin 10 vuotta sitten. Mutta se vahvuus on ehkä tullut sitten siinä tavallaan sivutuotteena. Eli kun minä olen pystynyt auttamaan muita ihmisiä, niin se oma on ollut terapia minulle. Ja sitä kautta saanut sivutuottina semmoista henkistä kypsyyttä. Ja ehkä liikaa sanoa, että valaistuneisuutta. Mutta jonkun verran on kuitenkin valaistunut siitä aiemmasta. Nyt on ehkä semmoinen hetki, että voitaisiin katsoa, onko meillä yleisökommenttia. Meillä on yleisössä Hannu Somer, joka on neurologi ja tekee työtä muun muassa ALS-potilaiden parissa. Mitä tämä työ on sulle opittanut? No kyllä kai toi sanoa samalla tavalla kuin, niin kuin kaikissa pääosassa olevaa, että kyllähän tällaiset taudit opettaa kaikkia, on sitten potilas tai lääkäri tai kuka tahansa näiden parissa työskentelevä. Kyllähän siinä elämän peruskysymykset tulee pakostakin eteen ja niihin joutuu ottamaan jonkunlaista kantaa. Tietysti siinä on ikävä puoli noin lääkärin kannalta se, että kovin paljon tuntuu, että kovin paljon ei voi asiaa auttaa tällä hetkellä, kun ei ole parantavaa hoitoa, mutta sitäkin enemmän on semmoisia hoidettavia asioita ja näitä täytyy sitten koittaa hoitaa ja uskon kyllä, että tämä voimakas panostus, joka nyt näihin tauteihin on olemassa yleismaailmallisesti, niin suhteellisen pian tulee johtamaan uusiin hoitokeinoihinkin tällä alalla, että sikälikin kuva on valossa. Niin, että lääkäritkin on toiveikkaita siitä, että jonakin päivänä löydetään lääkkeitä. Kävin ALS-internetsivuilla ja huomasin, että
siellä. Paljon on uutisia kaiken aikaa. Kyllä, siellä paljon tapahtuu. Kokeiluista ja hoidoista ja muuta. Me keritään vielä toinenkin kommentti sieltä yleisöstä tässä. Joo, mun nimeni on Elisa Pelhonen ja mä olisin kysynyt näitä meidän illan vierailta, että miten tärkeänä te koette, että tässä ammattiauttajien joukossa on itse vammaisia ihmisiä? Että onko sillä merkitystä, että onko se ammattiauttaja itse kokenut esimerkiksi samantyyppisiä sairauksia ja ratkaissut itse näitä vastaavanlaisia ongelmia? Kiitos. Että minä olen huomannut sen, että kun minä käyn sopeutumisvalmennuskurssissa loppuhommassa, niin kun minä itse olen samassa veneessä, niin minun sanalla on huomattavasti suurempi paino kuin jos minä olisin joku vaikka kuin korkeasti koulutettu psykologi tai psykiatri, niin se ei kuitenkaan ole itse kokenut sitä. Eli minun mielestä se on aika tärkeää. Myös minä olen saanut vammaiselta aika paljon. Aivan samoin, että mäkin, niin kuin, ja sit se edes pois sulje välttämättä sitä, että ei tämä liikuntavammainen olisi itse korkeasti koulutettu, joka antaa vielä samalla vertaistukea. Niin itse asiassa mun mielestä se on ainakin mulle antanut paljon optimismia ja kuitenkin nähnyt sen, että mitä voi olla. Harvoin tulee ajatelleeksi sitä niin päin, että monta kertaa vammaisilla on aika paljon opetettavaa ja annettavaa. Että eläminen siinä, että kuolema on läsnä oleva asia, että lihasten surkastuminen etenee koko ajan. Se on jotakin sellaista, joka tuo, en tiedä, elämän perusarvot tai jotakin sellaista lähemmäksi. Ja sen takia mullekin tämä on ollut niin kuin henkisesti suorastaan antoisaa olla teidän kanssa tekemisissä ja suunnitella tätä meidän illan ohjelmaa. Mulla on sellainen tapa, että tässä ohjelmassa mä oon yleensä aina sitten ottanut tämmöisen pähkinän esille ja sitten mä oon sanonut jotakin, että nyt pähkinänkuoressa tämä asia ja että miten mä nyt sanoisin pähkinänkuoressa. Ja mä käännyin illan vieraiden puoleen ja Matti kertoi sitten, että hänellä on tapana tehdä se, että hän on tämmöinen, ehkä sä kerrot muutaman sanan, mikä tää on. No se on semmoinen ote semmoisesta runoa tai kuatemalalaisesta tervehdyksestä. Me olemme ajatelleet, että se on semmoinen Kuatemalan kansallisepos. Ja se on leikennyt sen semmoisesta parisuhdetta käsittelevästä artikkelista. Mutta sen sanoma on se, että näiden alksalaisten omaisille haluan viestittää semmoisen ajatuksen, että eikä niinkään surku sitä, että läheisenne on kuoleman sairas, vaan iloitkaa siitä, että olette saanut tuntea hänet ja nauttia hänen tästä tuntemisesta ja hänestä saaneet nauttia. Ja ennen kaikkea sanokaa se hänelle. Ja sanokaa se nyt, eikä sitten kun on liian myöhäistä. Koska alsilaisten kohdalla monesti ei ole aikaa vetkutella. Ja sit minä haluaisin sinun pen lukevan sen, koska sinun äänesi sopii siihen tai puhettui. Minusta olisi ihan hienoa, jos siitä saisi vilauksen kameraankin, koska se on minun hyvän ystävän tekstaama. Se on aika kauniisti piirretty tuohon. Minä luen tähän lopuksi tämän sitten. Kiitän jo ikään kuin etukäteen vieraitamme ja sitten tulee tämä pähkinänkuoren sijasta. Jos haluat tehdä jonkun onnelliseksi, ole hyvä ja näytä se hänelle. Jos haluat antaa kukkasen, älä odota, että hän kuolee, lähetä se tänään rakkaudella. Jos haluat, sano, rakastan sinua, kotiväelle tai ystävälle, lähelle tai kaukana, elämässä, veljeni, elämässä.
Älä odota, kunnes ihmiset kuolevat. Rakasta heitä juuri nyt. Ja näytä, että välität. Tulet itsekin onnelliseksi. Ja opit antamaan onnea muille. Älä käy hautausmailla, peittämässä hautoja, kukkasilla. Peitä jo nyt sydämet rakkaudella. Elämässä, veljeni, elämässä. Kiitos.